Moi, täällä on Joona. Tänään mulla on testissä tämmönen Strong 180 mg Lemon Lemonade energiajuoma. Tää on Puhdistamon tekemä tää energiajuoma. Kiva sihahdus tuli sieltä. Eli tässä on tää energiajuoma. Se haju on aika semmonen, se lemon lime tulee hajussa kyllä esiin. Joo, aika limettinen. Tässä on siis green tea, guarana, verpamate. En tiedä mitä ne on, mutta sellaista tässä lukee tässä tölkissä. Ja tosiaan tää on tämmönen voimakkaampi 180 mg kofeiinia ja tää on siis sokeriton kai, joka vähäsen haittaa tätä, mutta ei se ihan juotavaa kamaa tää on. Tää oli euro 76. Joo, hyvin tulee energiaa, tällä jaksaa sitten polttaa tupakkaa. Kiva kun katsoitte. Tää on ei ihan 5/5, mutta tää on kuitenkin niinku 5/5 juoma. Tykätkää ja tilatkaa ja hei, lyökää sitä kelloa.